on tavallaan kuvaavaa, että arvokonservatiivit kovasti sanojen tasolla hyvesignaloivat järjestä ja logiikasta, vähän niin kuin Ben Shapiro. Mutta sitten käytännössä ei ole kauhean vaikeaa huomata sellaista tilannetta, että anti-intellektuellismi on oleellinen osa arvokonservatiivista selkärankaa. Eli siellä ollaan vähän niin kuin semmoisia amispoikia, joilla on jalat maassa konkretiassa. Ja esimerkiksi filosofit ovat tässä vaan humputtelijoita. Filosofiaa ei tarvita mihinkään ja filosofia on turhaa. Mutta sitten nämä samat kaverit on sitä mieltä, että Jordan Peterson ansaitsee tienata paljon rahaa. Ja jotenkin tämmöinen, sanotaanko, kriittinen ajattelu voidaan hyvinkin kevyesti vaihtaa tämmöisiin poliittisiin pundiitteihin, joka on sitten tämmöistä, että ne käytännössä spektaakkelisoi ja muutenkin sotkee tämmöistä ihmeellistä melodraamaa tähän meininkiin. Ja tämä on jännä juttu, koska tässä on tapahtunut myöskin muutoksia. Eli sanotaan näin, että arvokonservatiivit on monesti olleet hölmöjä aina, mutta se hölmöyden tapa on muuttunut tosi paljon. Jos me ruvetaan ajattelemaan semmoista, sanotaanko fringa-ajattelu, niin fringa-ajatteluhan on perinteisesti ollut aika vahvasti liberaalien hallunnassa. Että siellä on ollut niitä kavereita, jotka vetää homeopatiaa ja värähtelyjä mään. Se on semmoinen klassinen. Mutta nykyään me törmätään tähän tämmöiseen hölmöilyyn jossain Joe Roganissa. Ja mä en nyt oikein tiedä mitään muuta kuin, että mun on pakko heittää tähän tämmöinen kuvakavalkaadi tämmöisestä hevosmiehestä, koska hänellä oli erittäin mielenkiintoinen teoria naisten seksuaalisuudesta ja hevosista ja kaikesta muusta tällaisesta. Ja sanotaan näin, että tämä kaveri on semmoinen, että jos hänen näkemyksensä mukaan naiset on luotu sillä lailla, että joka ikinen niiden osa on jotain, joka auttaa hänen miestään nauttimaan tästä naisesta ja naisen kauneudesta ja naisen seksikkyydestä, niin tätä ihmistä ei kyllä Jumala ole luonut tuomaan nautintoa, ei älyllistä eikä fysikaalista yhtään kenellekään. Ja jos sitä kanavaa lähtee enemmän seuraamaan tai tyyppiä enemmän seuraamaan, niin pitää olla varovainen, koska se on niin insel, että sun puhelimellekin kasvaa Fedora. Ja tämä tietyllä tapalla kertoo siitä, että siellä on joukossa tämmöisiä marginalisoituja ihmisiä, jotka sitten ajautuvat siihen omaan kaniinin koloonsa ja löytävät kaltaisiaan, ja sen takia hipit ja tämmöiset alfabeta sigma uros jengit on jossain määrin samankaltaisia rakenteilta. Mutta toisaalta tämä ei näytä jäävän vaan tämmöiseksi vähemmistöjutuksi, koska eihän meidän tarvitse kuin katsoa tämä tuore Elongate, missä tämä Elon Musk on pulassa sen takia, että hän on ilmeisesti mahdollisesti väitetysti näyttänyt kikkeliä. Teki vähän silleen tyhmästi, you know. Ja tässä yhteydessä, kun tämä Business Insider oli ilmoittanut Elon Muskille siitä, niin Elon Muskin ensimmäinen twiitti on semmoinen, että hän twiittasi, että no niin, nyt häntä pian ruvetaan vainoamaan tämän hänen Twitter-kauppansa vuoksi. Elikkä tässä niin kuin nähdään ihan selvästi, että kaava on se, että ensin Business Insider kertoo, että no niin, tämä juttu on jo tulos painosta, ja Elon Muskin ensimmäinen reaktio on tavallaan se, että se antaa motiivin sille artikkelin olemassaololle sen sijaan, että se todistaa, että se artikkeli ei pidä paikkansa. Ja tämä kaava on tavallaan jännä, koska hän meni suoraan uhriutumiseen kulkematta lähtöruudun kautta. Ja Wushilla on tästä aika hauska pieni video, että hän käy läpi tätä keissiä. Eli on hyvin mielenkiintoista, että arvokonservatiivit on oppinut sen, että tekemällä tämmöistä tunnemotiivihöhää, puhutaan ihan suoraan niin, että vedotaan ja puhutaan tunteista ja motiiveista. Että asioita ei todisteta sille, että mitä kausaalisesti tapahtuu ja mitä asioita on mekaanisesti tapahtunut ja mitä voidaan todistaa, vaan se just se, että minä voin kertoa tämmöisen tarinan tällaisista motiiveista. Ja tätä kohden näyttää tavallaan se, että senhän takia tietysti joku filosofia on turhaa, koska filosofihan voisi vaikkapa kiinnittää huomiota tämmöiseen ketkuiluun ja huomata, että hei, tämä ei olekaan kauhean validia tai perusteltua toimintaa, eli käytännössä nämä vaan kritiikki immunisoi itseään
Mutta tietysti me tiedetään, että Elon Musk on semmoinen suuri sananvapauden sankari, joka on aikaisemmin esimerkiksi kriittisistä somekommenteista rankassut, niin että jos suostunut myymään Teslaa ja kaikkea muuta tämmöistä. Että me voidaan niin kuin odottaakin tätä, että Elon Musk hyvin mielellään haastaa oikeuteen esimerkiksi ihmisiä, jotka hänestä negatiivisesti kirjoittavat ja kaikkea muuta, ja että hänellä on siihen lakimiehet valmiina, koska hän on rospuparoni. Suomessakin tämä sama meininki vähän menee, eli oli aika mielenkiintoista huomata, kuinka piispalta tuli tällaista puhetta, missä kirkko on ongelmissa, koska kirkko yrittää olla neutraali, ja sitä haastaa sitten tämmöinen alt-rightilainen ajattelutapa ja sitten tämmöinen äärivasemmistolainen ajattelutapa. Ja tässähän tavallaan vaan reagoi siihen, että nyt kun uutisissa rupeaa tulemaan sitä, että vaan 25% ihmisistä uskoo Kristi, uskoo Jumalaa, niin siihen tavallaan reagoidaan nyt sitten sillä lailla, että tavallaan uhriudutaan. Ja siinä on tosi paljon samoja sävyjä. Mun mielestä on aika jännää, että hän on silleen, että me ei voida päästä homoja naimisiin, koska se tukisi yhtä ideologiaa. Totta kai, jos se myöskään estetään se homohää siellä kirkossa, niin totta kai sekin tukee yhtä ideologiaa. Niin mitä vittua oikeasti? Mutta sitten me muistetaan, että tämä neutraaliustemppu näillä ihmisillä on semmoinen hyvin omanlaisensa. Eli meillähän oli aikaisemmin esimerkiksi pitkä puhe siitä kirkon neutraaliudesta, jossa ajateltiin se, että jos koulussa ei ole seinällä ristiä, niin se ei ole näistä ihmisistä neutraalia. Et jos siellä on risti, niin se on suunnilleen melkein enemmän neutraalia. Ja sen argumentti meni just sillä, että eihän se ole neutraali tila, se on uskonnoton ateistinen tila, jos siinä ei ole ristiä. Ja tämä on semmoinen, että kyllä siitä melkein pystyy jonkinnäköisen järjen löytämään eksistentialistisen ateismin kautta, sillä jos me otetaan Jean-Paul Sartren ajattelutapa siitä, että miten poissaololla on merkitystä, niin kyllä poissaololle saadaan merkitys, jos me esimerkiksi luodaan itsellemme odotuksia. Eli jos me esimerkiksi eletään semmoisessa yhteiskunnassa, jossa odotuksena on, että suuren johtajan Kim Il-jongin kuva on seinällä, niin on se sillä tavalla selvää, että jos olet iskostunut tämmöiseen maailmaan, sä odotat, että siellä on se johtajan kuva. Ja sit sä menetkin normaalin koululuokkaan, jossa tätä ei ole, niin sä et koe tätä neutraalina tilana. Mutta kyllä mä näen, että se on silti aika voimakkaasti se ensinnäkin, että on se aivan selvää, että jos se tyhjä seinä ei ole neutraali, niin vielä vähemmän neutraali on se seinä, jossa on jotain. Ja mä näkisin, että jos ateistinen seinä on, niin siihen pitäisi nyt vähentää joku Richard Dawkins tai Charles Darwinin kuva laittaa sitten sen ristin tilalle. Et kysymys on aina vähän siitä, että mitä siinä seinällä on ja mitä siinä seinällä ei ole ja mitä siitä otetaan pois ja kaikkea muuta. Ja tämä kokonaisuus on semmoinen, että mä näkisin, että ei se ristikään siinä seinällä nyt niin kuin tule mitenkään neutraalille sen takia, että siinä tuon. Sillä on selkeä sanoma, jonka se sanoo. Se ei väitäkään olevansa neutraali. Ja sitten tavallaan niin kuin tämä ajatus siitä, että sen pitäisi olla neutraalia, on omituinen. Koska jos nyt multa suoraan sanotaan, niin syy, minkä takia minä esimerkiksi haluan lapset pois jostain tämmöisestä toiminnasta, niin on se, että minun silmiini kirkko ei todellakaan edusta mitään enimmäkseen hyvää laitosta, vaan mä katson, että siinä on semmoinen taakka ja se ei ole mikään semmoinen läpeensä kaunis juttu. Ja mun mielestä aika hupasaa tavallaan se, että kirkossa nyt kauheasti väännetään siitä, että pitäisikö ne homot nyt vihdoin päästään naimisiin. Mun omalla rupeaa olemaan silleen, että kuule, teillä toi teidän jäsenpohja rupeaa katoamaan. Tässä vaiheessa te teette ihan liian myöhään, ihan liian vähän. Teidän olisi pitänyt rankasta ankarammin näitä esimerkiksi teidän saatanapanikoijia jo vuosikymmeniä sitten. Jos pitänyt hoitaa ne teidän sisäiset väkivallat pois alta. Nyt on vähän myöhäistä. Nyt teille ei pitäisi olla enää mitään muuta kuin yksi asia. Se, miten te maksatte kaikille, joita teidän kirkko on vahingoittanut. Ja sitä ei voi pestä sillä, että me ollaan tehty enimmäkseen hyvää. Jos sä oot lainkuulijainen ihminen, niin sua ei erikseen siitä mitalisteta. Jos sä rikot lakia, sua rangaistaan niistä rikoksista ja niistä ongelmista ja niistä haitoista, mitä sinä tuotat. Ja siinä ei auta se, että minä olen enimmäkseen ollut rauhantahtoinen, niin, mutta sitten siinä on mukana se 15 sekuntia, jolloin esimerkiksi tyyppi on vaikka tehnyt rikoksen tai muuta. Että jos me mitään normaalia murhaajakin, niin sehän on enimmäkseen käyttäytynyt mallikelpoisesti. Ei niin kuin edes sarjan murhaaja käytä suurinta osaa elämänsä ajasta siinä murhatyössä. Että se on aika pieni osa siitä niiden elämästä niin kuin ajallisesti. Ja sen takia se täytyy muistaa, että jos sä tuotat ongelmia, niin
ja ne pitäisi jotenkin niin kuin kompensoida. Ja mun mielestä kirkolle ei tällä hetkellä ole enää mitään muuta kuin TikTok. Teillä rupeaa nyt niin kuin juoksemaan maksava fanipohja hautaan ja uusia ei tule korvaajaksi. Ja me tullaan elämään sekulaarissa yhteiskunnassa, jossa on yleensä se, että sukupolvea tai kahta vanhemmat on piinannut nuoria aikuisia. Eli se kaavahan yleensä on just se, että sellaiset mummoikäiset ja keski-ikäiset vittuuntuneet kusipää ihmiset pilaavat nuorten ihmisten mielenterveyden ja elämän. Niin, että ne nuoret on nyt silleen teidän keskuudessa 20 vuotta vielä ainakin, tai jopa 40 vuotta. Ja mun mielestä se on ainut, mitä kirkon pitäisi tällä hetkellä miettiä. Miten maksaa takaisin?